Kato, se on ihan, me ei muuta kuin pohjaa vaan. Katsotaan, otan pikkasen jarrua löysin. Kuitenkin varulta, tää on sen kokoinen. Niin, turhaa sitten. Käy vahinko. Tuleeko se näkyviin? Tulee nyt. Nyt tulee näkyviin. Joo, kunnon mörkö. Oh. Oi vitsi. Joko sä kuva? Joo, kuvaan koko ajan. Nyt on niinku, nyt on mötkä. Nyt on mötkä. Onko mötkä? Nyt on mötkä. Tuleeko ylös? Tulee. Tai ei se nyt tuu justiinsa, se junttas tonne pohjaan itsensä. Kuvaako koko episodin? Joo. No 4 gigan kortti kyllä pitäis mahtua. No niin, sinne vaan menee. Koska, joo, ei tää kaveri meinaa vaan veneen alle. Ja ei kun uudestaan. Nyt lähti. Kuuntele tuota jarrua. Tää ei välttämättä heti tuukkaan täältä sitten. Nyt pitää vaan pitää jarrun löysällä ja antaa sen rauhoittua. Mä en edes yhtään nähnyt miten se on kiinni. Se tuli tohon. Se kävi niin vähän aikaa. Noin isolla, niin silloin se on siellä sen... On se ihan kunnolla suussa, ei se missään suun pielessä. Joo. Tossa se tulee nyt, ota kuvaa vaan. Kato, on se siellä ihan kituisissa. On kuulla. Kunnon mörk. On melkoinen mörk. Nyt tuli enkat. Esko mörk. Nyt tuli enkat, juman kautta. 2 kilon siika. Onko 7 kilon hauki? Se on nyt Nyt on lähellä. pintaalla, joo. Sieltä se taas tulee, kato. Kunnon krokotiili. Joko ruvetaan tekemään nostoa? Ja me kohta voidaan ruveta, tää alkaa olla aika... Se voi ottaa pää edellä taas. Joo, sen voi ottaa, koska se on, koukut on piilossa. No, pystytkö sä hantraamaan? Sammuta vaan siihen. Se on nyt todistettu. Se on siellä. Joo. Nyt kato, vielä kerran lähti kokeilemaan.